haluaisin lopuksi tässä pikkasen kuvata sitä, ketkä oli ne ihmiset, jotka Jeesusta ihan oikeasti oli kuuntelemassa. Ja nyt lõpuks ma tahaks veel natuke rääkida sellest, et kes olid need inimesed, kes Jeesust kuulasid. Ne oli tavallista maalaiskansaa. Tavalised inimesed. Rahvasta sanotaan sun. Rahvas on eesti keeles ka. Joo. Ja sitten siellä Raamatusta esimerkiksi Johanneksen 7.49 antaisi nyt olla, niin sieltä käy ilmi, että nämä opettajat ne vähän halveksi, että eihän ne ymmärrä mitään, ne on semmoisia rahvaita. Ja nad on selline rahvas, keda siis Johannese 7.9 on kirjutatud, et nad olid nagu siuke pahaks pandi natuke, nagu siuke lihtrahvas, öeldakse, että nad ei saa kõigest aru. Sitten tätä kansaa oli opettanut jo vuosikymmenet, sadat, niin siellä on fariseuksia. Ja seda rahvast olid siis juba õpetanud siis aastakümned ja aastasajad. Need olid variserid. Fariseukset oli semmoinen uskonnollinen ryhmä. Variserid olid selline nagu siuke religioosne rühm. Jotka otti hirveän tosissaan sen uskon. Kes võttis nagu seda usuvärki nagu hirmus tõsiselt. Niitä ei ollut paljon, niitä oli joku 3-4 tuhatta. Neid ei ollut palju, umbes 3-4 tuhat. Ja ne oli semmoisia kansanvahteja, ne vahti kansaa ja opetti kansaa ja ne oli ikään kuin Jumalan silminä valvomassa niitä ihmisiä. Nad olid nagu sellised rahvavahid või rahvavalvurid, kes justkui valvasid seda Jumala rahvast ja olid nagu Jumala silmad, kes kogu aeg jälgis seda rahvast, et mis nad teevad. Mutta nämä fariseukset oli siis maallikoita. Tavallisen kansan, joka oli ikään kuin tullut tämmöiseksi opiskeleet itse ja tällä tavalla toimineet. Ne oli maallikoita. Nad olid siis nagu, kuidas see eesti keeles sõna on, ilmikud, et nad olid nagu ise õppinud seda ja neil ei olnud mingit ametit. Fariseusten kaverina oli sitten tämmöiset kirjanoppineet, niin kuin minä. Siis variseride sõbrad olid sellised kirjatundjad, niin nagu Ilka. Ne oli siis koulutettu, ne oli lukenut ja ne oli koulutettu, ne oli käynyt koulut. Neid oli siis koolitatud, nad olid käynud erinevates koolides ja õppinud. Ja sitten ihan vaan siellä Jerusalemissa, temppelialueella, sitten siellä oli tämmöinen kuin saddukealainen papisto. Ja siis seal Jeruusalemmas ainult seal templi ümber keerlesid veel sellised saduseridest õpetajad. Ne oli niitä hallitsijoita ja voisi sanoa aatellisia ja rikkaita. Ne oli semmoinen ylempi kansanluokka. Nemad olid nagu selline kõrgem kiht juba ja sellised rikkamad ja aatelised sellised juhid. No mitä he opetti tälle kansalle? Aga mida nad nüüd kõik sellele rahvalle siis õpetasid? Mä yritän kuvata teille nyt sillä kohtuu yksinkertaisesti, jotta ymmärtäisitte, kun se Jeesus tuli opettaa, niin miten se tuli niin kuin aivan eri suunnasta siinä asiassa. Ja ma üritan teile nüüd väga lihtsalt kuidagi seda ülevaadet sellest anda, et kuidas nemad seda rahvast õpetasid, et te saaksite aru, et kui tuleb Jeesuse õpetus, et miks see oli rahva jaoks nagu täiesti eri suunast puhuv tuul. Heidän pääopetuksensa oli 10 käskyä. Nende põhiõpetus oli siis 10 käsku. 10 käskyä oli sen koko opetuksen pohjalla. Sitä ne opetti. 10 käsku oli kõige nende õpetuse alus, seda nad õpetasid. Ja nyt ne temppelin porukka, ne saddukealaiset, ne opetti vaan 10 käskyä eikä mitään muuta. Ja need templi siis õpetajad, preestrid, need saduserid, nemad õpetasid veel eriti ainult seda 10 käsku ja ei midagi muud. Ei uskonut mihinkään muuta. Nad ei julgenud midagi muud. Mutta se varsinainen vaikuttavin opettajaporukka, eli ne fariseukset ja kirjanoppineet. Aga need, kes rahvast nagu kõige rohkem mõjutasid, kes olid rahvale kõige lähemal, need õpetajad olid siis kirjatundjad ja variserid. Ne opetti näin. Nemad õpetasid nii. Tässä on 10 käskyä. Nyt tämä teline on tässä 10 käskyä. Seal nüüd on need 10 käsku. Näettekö te siinä 10 käskyä? Te näette neid 10 käsku. Sitten sen lisäksi he opetti, että tämän 10 käskyn, joka on ydin, sen ympärillä on tämmöinen lain aitaus, sillä olikin nimi kuin Tarjak,
mutta sitten tämmöinen lain aitaus. Ja tässä lain aitauksessa, tässä joka kiertää näitä 10 käskyä, ne on niitä käskyjä, joilla selitetään, mitä tämä käsky täällä tarkoittaa. Niitä oli 613 käskyä. Ühesõnaga. See siin on need 10 käsku. Ja selle 10 käsu ümber oli selline seaduse aedik, mis oli siis 613 käsku, mis seletasid seda, kuidas neid 10 käsku mõista, kuidas nendest aru saada. Hyvin, lyhyesti ja paremmin. Lühidalt ja kokku. Sitten, no, tämä ei riittänyt. Se ei piisanud. Sitten niillä oli kun tämä oli tämä 10 käskyä. Kui see seal on ikka veel nüüd see 10 käsku. Sen ympärillä oli tämä lainaitaus, 613 käskyä. Siin ümber on see seaduse aedik, kus on 613 käsku. Sen nimi oli siis Tarjak. Ei heidän tarvitse tietää, mutta jos sä sanot teologille, niin katsotaan. Okei, teie ei pea teadma, että selle nimi oli Tarjak, oli selle aediku nimi. Ja nyt tämän toisen lain niin kuin aitauksen ympärillä oli 3. lain aitaus, joka kierti siellä ulkokehässä. Ja veel selle Tarjaki ümber, siis, mida me kõik teame, kutsuti Tarjakiks, siis selle ümber veel oli 3. nagu selline seaduse aedik. Sen nimi on Serjak. Mis loomulikult oli Serjak, on ju. Ja nyt, katsokaas. Ja vaadake nyt. Tässä Serjakissa oli vähintään 6 käskyä yhtä Tarjakin käskyä kohtaan. Ja põhimõtteliselt pange nüüd tähele, nüüd peab aju töötama, sest et selles Serjakis seal ääres oli vähemalt 6 käsku ühe Tarjakis oleva käsu kohta. Ja kun nämä kaikki käskyt lasketaan yhteensä, ja kui need kõiki käske nüüd proovida kokku arvutada, siellä oli, niille ihmisille opetettiin vähintään 3678 käskyä. Siis nendele tavalistele inimestele õpetati 3678 käsku. Ja ihmisten piti, se koko jumalanpalveluselämä oli vaan täyttää 3678 käskyä. Ja kogu see inimeste nagu Jumala teenimine, siis Jumalale elamine oligi see, et lihtsalt täida neid 3678 käsku. Kukaan ei pystynyt siihen. Ja mitte keegi ei suutnud seda. Tavallinen lukutaitoton maatyöläinen, mitä se ymmärsi siitä? Tavalline, siis kirjaoskamatugi vahel maatööline, mitä tema teadis nendest? Ja nyt se oli niin valtava paine, mikä niiden ihmisten ympärille ja niiden päähän pantiin. Se oli niin valtava taakka, joka niiden piti täyttää. Ja see oli siis nende inimeste jaoks nagu nii tohutult suur nagu koorem, mis nende pähe ja nende peale oli pandud, et mida kõike nad peavad täitma. Ei ne pystynyt siihen. Nad ei suutnud seda. Ei ne fariseuksetkaan pystynyt siihen. Ka variserid ei suutnud seda. Mutta ei se ollutkaan niin tärkeä, kunhan oli vaan se ulkokuori kunnossa. Aga see ei olnud ka nii tähtis, et peaasi, et see välisfassaad oli neil korras. Nyt kun Jeesus tuli ja opetti. Ja nyt kun Jeesus tuli ja õpetas, niin se ei opettanut yhtään näitä käskyjä ja ikään kuin pannut lisää taakkaa ihmisten päälle. Ja siis Jeesus ei õpetanud siis mitte ühtegi nendest käskudest ja ega pannud ka sellist lisakoormat inimeste peale. Niin ja ihmisen täytyi kyetä täyttämään joka ikinen käsky pelastuakseen. Jos rikkoi yhtä kohtaa, rikkoi kaikkia kohtaa. Ja need inimesed, kes neid kõiki käske nüüd pidid pidama, siis nad pidid neid igat ühte pidama, sest kui sa rikud ühte käsku nendest, siis sa rikud juba kõike ja sa ei kõlba päästmiseks. Arvakkaa, kuin ahdistuneita me oli. Mõtle, kui
suur ahastus võib sellisest olukorrast tulla. Vaadittiin ja lisää vaadittiin. Sinult kogu aeg nõutakse ja siis nõutakse veel lisaks. Ja sitten tulee mies, Ja siis tuleb mees, joka sanoo, kes ütleb, minä olen teidän vapahtaja. mina olen teie vabastaja. Se vapahtaja tarkoittaa sitä, Ja see vabastaja tähendab seda, minä täytän tämän koko lain mina täidan kogu selle seaduse sun puolesta. sinu eest. Ja minä pelastan sinut, ei tämä laki. Ja mina päästan sind, mitte see seadus. Siksi hän puhui eri tavalla kuin muut. Ja seepärast ta rääkis hoopis teisel viisil kui teised õpetajad. Toisaalta ymmärtää, että hänellä ei voi olla mitään muuta kohtaloa niiden ihmisten käsissä kuin kuolemaa, koska hän puhuu näin. Ja ta teadis, et tal ei või olla mitte mingisugust teist siis saatust või tulemust nende inimeste hulgas kui surm. Just sellepärast, et ta niiviisi rääkis. Tämä tekee niin kuin siis sen eron muihin Jeesuksessa. Ja kun tämän kautta katsoo Jeesusta, niin tajuaa, kuinka se on ollut niin kuin atomipommi niiden ihmisen korvissa ne puheet, kun hän on puhunut. Ja see on see, mis siis Jeesust eristab teistest õpetajatest ja see tema õpetus oli nagu aatompomm, mis kõlas nende inimeste kõrvades, kui nad kuulsid midagi nii teistsugust. Mutta ei siinä kaikki. Aga see pole veel kõik. Hän ei vain puhunut, Ta ainult ei rääkinud, vaan hän teki. vaid ta tegi. Hän paransi sairaita. Ta tervendas haigeid, Hän antoi toivoa niille ihmisille. ta andis lootust nendele inimestele, Hän toi valon niiden elämään. ta tõi valgust nende ellu, Hän toi pelastuksen niiden elämään. ta tõi pääste nende ellu. Siksi hän on yksinkertaisesti vaan erilainen. Sellepärast ta ongi eriline.